olet Crux. Joten Wu erehtyi. Et ole ajan pyörteissä. Ei. Tuo on aivan... Totta. Olen piileskellyt Wuun näkyvillä vuosikymmeniä. Tiesin, että tunnistin sen kypärän. No olitpa nokkela. Oikein fiksu, pikku ninja. Jago! Melkein unohdin, että osaatte spinjitsua. Joo, mutta tämän olen keksinyt ihan itse. Olisi pitänyt hoidella tuo jo aiemmin. Sarsborg! Eli sä sen sieppasit! Sanon mieluummin, hankin. Eli sä kolkkasit Zaininkin! Sinähän huomaat kaiken. Tämä on sinun päiväsi ja samalla viimeisesi. Olemme lähes tasavertaiset, mutta katsotaan pärjäätkö molempia ajanvartijoita vastaan. Veli! Veli! Eikä! Etkö pysty muuhun? Vanhempasi pettyisivät sinuun! Älä puhu mun vanhemmista! Wu opetti sinut hyvin, mutta hän ei ole täällä auttamassa. Älä puhu Wuustakaan! Voi sinua, ninja. Uskollisuutesi menee hukkaan. Mun vanhemmat autoi Wuuta ja Garmadonia voittamaan sut, ja nyt mä voitan sut. Niinkö luulet? Mä tiedän sen. Wu kertoi mulle. Et ollut paikalla taistelussa. Minä olin, ja vanhempasi. Ja Wu. Wu on valehdellut. Kuulet harhoja vanhemmistasi. He eivät olleet meitä vastaan, vaan meidän kanssamme. Mitä? En usko. Ne oli sankareita. Niin olivatkin. Mutta meidän puolellamme. En usko tota. Wu ei valehtele. Kai ymmärrät, miksi hän salasi totuuden. Vanhempasi olivat pettureita! Ei!